Terve vuon. Juhlat on juhlittu ja nyt on tätä kirjoittaessa, niin paljon kuin on kello, on 15.13, on perjantai-iltapäivänä. Kerkin pari kuormoa tässä nokata hyvin onnistaa niin puuta. Juhlat on juhlittu, konepäivät on nyt pietty ja puukuormoa. Nyt esittelen teille tämän valtavan upgradeauksen, minkä tein tuohon hakkisouvariin. Valtavan, lähes käsittämättömän muutoksen niin tein tuota. Parantaa tuottavuutta paljon. Lumetkin on puona. Onko puona tämä hallin katolta? Eilen katso, että on taas imekettä siinä. On ne puona siitä. On. Kun lämpii, niin ne lähtee silloin liikkeen. Sulas ei tarvitsisi ennen köyriä reunoon. Niin tosiaankin tuo upgradeaus, niin tämmöisen upgradeauksen tein. Eli siinä on patruunan koura nyt tuossa. Helvetti. On mutta napakka koura. Tuo on paljon parempi kuntoinen on kuin tuo oma. Missä se on, ne reuhake on tuo. On tietysti vanha kourakin. Vanha kuorma ja vanha koura. Upgradeauksen tein sille, niin siinä on nyt. Eilen vähän sen kokkelin, niin tuntui aika napakalta. Paljon voimakkaampi on tuo kahmari ja paremmin nuo puut ei. Tuo hakkisouvarin kaura on vähän se niin kuin puita rulloa, tuommoisessa useampi nipussa on ne rulloa niin kuin ristikkäminen, että se jokin siinä muotoilussa on. Jotta jotakin outoa, lunta tulloa katolta. Jotakin outoa on siinä, niin siinä on nyt, sehän kävihän se siihen suoraan ihan melkein, hoivapattas. Ei joutunut oikeastaan tässä on tämmönen lerssi tuossa, niin piti vähän jyrsiä tuosta allalta, muuten ei just tuo tappi mennä paikoilleen. Muutenhan se käy samanlaiset, on tuo rotaattorin tuo akselin läpimitta, niin sehän käy kuin iski paikalle. Ruvetaan lähteä puukuorma ottamaan tässä. Kerkii vielä ottaa sitä vähän sinne. Tässä on ne, sais viikonloppuna ajeltua pois huilata sitten vähän aikaa. Katsotaan nyt, siinä on hakkuuyksikkö on siinä. Hakkuukoneyksikkö on siinä. Se ei ole omilla jaloillaan siinä. Se olisi kätevä tuosta, mutta suurin homma on nyt nämä venttiilipöydät tuossa. Mutta sen pitää tutkia joku metodi niille, että saa niinku helpommin nostettua koppin. Hirveä henkilähtö on niin kova homma noissa. Mutta palaamme niihin sitten. Se on nyt siinä. Hakkuukone yksikkö on siinä harvesteri yksikkö. Onhan se harvesteri oikeastaan, kun kaataa karsi ja katkoo, niin onhan se. Näinkin voisi sanoa, vaikka nyt ei kovin kummene olekaan, mutta maasta se pinikin ponnistaa. Näin se pitää ymmärtää tämä asia, jotta ei sitä mopolla mahottomia kuitenkaan märkänä. No ei siellä. Olisin nyt näyttänyt tuon kauhan helvetin. Eihän se auki ennen, en minä nyt oikein. En minä nyt oikein halua siinä auvata kamera, kun luo kohta alaa. Okay. Siinä on tosiaankin niin hakin koura, kokin haura. Huilatkaa nyt vähän aikaa hakin koura. Ja on siinä on väljyyttä, sitä on hitsattu ja korjattu ja laitettu. Ja vähän semmonen, nohan se kulunut on. Tuo on kyllä se on niin jämäkkä ja metsäkoneenmainen koura vuossa. Jopa melkein, oiva pattas. Joo, no eihän siinä. Lähetään mehtä. Ja perruttua tuonne, missä ensimmäisiä tekoja oli tuolla
tuolla, niin tuota sinne. No tos sieltä en tiedä miten paljon ne lumen alla kannattaa kahtomassa. Yrittää sieltä ensimmäinen. Varmaan eilen kävin tästä vähän kokeille. Siinähän sitä on sitä. Se on kyllä tuo motolla teko tuolla patulla kun tekee, niin ne jää aika hyvästi. Ne on kätevä nostella kyytin, kun se on tuota, tavallaan on niinku kasossa valaaminen, ei kun koura kasossa, niin kun työntelee kyytti. Ja vähän noin metsuri itsekin, kun on tehnyt metsurin työnä, niin tuota, ne ei jaksa niin kasata niitä, niin tätä viskoa aina kun on väärin, niin tuota. Joo, pitää siitä tuota kääntelemään yhdistelmää sinne. Tiellähän näitä on. En mä nyt pahasti lumen alla ole. Lähinnä nyt sen, kun tässä on sitä imekettä. Mitä vejättää helvetisi tuo luumu. Tois paskoa ainetta on nyt tuo luumu. Sap kisko kaivattaa ihan nyt muota myöten. Niin. Missä kohti ne viimeiset on? Tässä on semmonen, tässäkin on semmonen Niagara, niin tuota. Ottaa, tässä on niinku kaksi urroa, tuolla puolella on puita ja tässä. Tuolla on viimeiset. Itse asiassa tuolla on viimeiset. Tukki ja kin on siinä. Tää käyvät tuota, kärri tänne ja tuota, siinä. Solomo solokottelemaan niitä kyytti.
siinäpä niitä, no musta silmä vai muuta. Perkele, vanttomillan, musta naamiolla numaa. Siinäpä on kuormallinen kuitupuuta, on sillä muutama tukkikin se jaas. Oho. Ää, siinä nyt vaan ajellaan tuonne laajille. Tien varre. Keli on rupee tiivistymään tuo, kun on leuto lussan puolella. Niin mä sanon tuo, tuossa oli tuo Niagaraakin, niin mä en sanon tuo sekki. Tuota. Ova patta se jollain tavalla. Kerkin vielä ennen pimeän tuloa, niin yhden korman hakkeet tuossa. Eli nyt on perjantai-ilta tätä kirjoittaisi. Saisi niitä kitkuteltuvaa pois, ei se muuta kuin vaan pelloo vehke. Tuo kuorma on vanha tuo hakkisouvari, niin se pimahtaa sitä hitsauksesta, se saattaa turata sitä sitten. Tää letku pettää, että mitä tapahtuu. Kun sais ajella vaan koko ajan, niin kyllähän niitä kitkuttelisi pois siitä. Ajetaan nyt pinolle. Tämä kuorma. Kuorma kerrallaan se on mäntävä, ei siinä muu aa. Ei sen nopeammin ei pysty ajaa.